Kilpailuissa Rauno ollut mukana. Nyt siis ikään jo 29 vuotta, mutta paljon on voimavyösuraa vielä edessä, jos katsotaan, että esimerkiksi täälläkin 40 asti kovia kilpailijoita löytyy. Entä sitten Juha siinä vieressä? Irvesmies tosiaan kyseessä. Ja näin lähtevät sitten miehet. Ja nyt siinä toistoja. Kaksi taitaa olla valmiina. Kaksi menee siellä jo. Rauno kautta. Toistoja tulee. 140 kiloa valmistusta ja miehille. Oikein valmistuu, niin heti saadaan hyviä tuloksia aikaan. 10 sekuntia on jäljellä. Ei mene enää. Tässä otti vielä yhden sieltä ja vielä entiseen Sini nostaa ihan pari sekuntia. Tätä viimeistä ei saatu suorille käsille. Näin on 60 sekuntia mennyt, oiva suoritus. Molemmilta miehiltä siellä hyvin yritettiin vielä viimeisillä sekunneilla tuota nostoa.